Joo, nyt se on tyhjä. Vittu on ruma. Ei vittu, se on huonosti. Se on todella huonosti. Todella huonosti. Hyviä. Se on ollut pitkän aikaa Riekaleessa. Ei anna nyt koskea ollenkaan. Ei anna koskea. Hermostuu. Pitää ottaa ihan vituista. Se oli siis, siinä ei ollut kun... Näit sä mitä huonosti? Se on roikkunut siihen nahan Riekaleessa vähän aikaa, en mä vittinyt sanoa sulle vaan. Se on muuten hermostuu tiputat. Niin nyt on rauhoitus vai? Siis mä käsitin, että se oli tää kuun loppuun, mutta... Ei lohta ei saa ottaa. Okei. Lohtaispäivä on siellä eteenpäin lohen ottaminen on siellä. Noniin. Kirjat saa vaan kirjat siihen. Sitten saa arasta. Älä menetä.